Mene sinne maalille vaan. Maalille pojat, maalille. Paavo, mene vaan sinne. No niin, sit ollaan paikan vaan. Hyvä. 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 Hyvä.
kato Lukas. Lukas. Ottakaa pallo kiivaan toi peli. Joo, tällä. Pallo kiivaan. Kiinni vaan!
Hienoa. Vaihto, ripesti. Yeah.
Thank you.
Moka ylös sitten. Moka, ylöspäin vaan. Thank you.
Tuolla takki saa. Hey.